huomenta. Torstai aamu. Kyllä voi sanoa, että melkoinen myräkkä oli eilen illalla. Se oli niinku illalla ja iltayöstä pahimmillaan täällä. En muista kyllä näin niin kovaa tuulta, että olisi ollut tässä paikalla asuessani. Ja sähköt ei mennyt kertaakaan poikki. Ei mitään ollut sähkössä. Ja nyt tähän on just tuossa aamulla, niin Suomessakin oli, oliko se 75 000 ilman sähköä. Tällä seuvullakin oli vielä melkein 12 000, kun oli sähkötöntä asiakasta. Niin kuin tämän Järvi-Suomen energian verkkoyhtiön alueella. Tämän kattaa aika isoa alueen Mikkelit ja muut. Mutta voin sanoa, että oli kova myräkkä. Lumimäärästä nyt en tiedä mitä tuliko, tää on peltoaukeella ja se aika paljon puhalteli tästä yli. Mutta on sitä sen verran, että jotain sille pitää tehdä ennen kuin tältä autolla on mihinkään päässä. En tiedä. Tässä on tässä alkupäässä pihateitä sen verran, että ei pääse kyllä korolla yhtään mihinkään. Lähtemään pääsis tästä just, mutta tää on tää piha-alue niin tukossa, että polviin asti on lunta. Nää pitää nyt yrittää saada johonkin tästä ainakin väyliä vähän tehty. Linkoa en laita vielä, kokeilen tuolla takakuupalla, jos ensi viikolla sattaa vettä, niin nää on kaikki pihat ihan jäässä sitten. Ja tää on niin lähellä nuoskaa nyt tää lumi, että ei varmaan edes mene lingosta läpi. Siinä on nyt sitä vielä sitä kalkkikivimurskettä. Tää honkin karistella, kun se on jäätynyt ne loput kiinni tuohon. Kaivohommasta ei vielä ole tietoa, sitä kahdataan varmaan huomenna, mikä on sen tilanne. Miksikä se tuli se tulos? Ja joko se on kirkastunut se vesi, mutta nyt nää enimmät lumeet tästä johonkin. Tuossa on se lingon vieressä tuo takakoopa kivi, missä on pitänyt sitä, niin pitää siihen vaikka yrittää kopsitella noin. Enimmät tuosta nyt pois. Niin ja kiitoksia vielä tosissaan. En tainnut vielä muistaa edes sanoa siihen eilisen kaivovideoon liittyvistä kommenteista. Ja mielenkiinnosta. Katsotaan ne jos tästä vähän. Kopsuttelis. Eihän ne tietysti tipaa. Tipahtaa sieltä vissi isommat kokkaret pois. Ne jäis tähän yhteen kohtaan, jos nyt kaivoon tarvii vielä lisätä. Ei jos tulla pitkin peltoja ja pihamaita. Emme usko, että nää pysyväksi lumeeksi vielä jää. En ollenkaan. Tuohon tyrkätään tuohon kiveen taakse, niin ne löytyy siitä. Siellä on sitten sulamaa alla. Jotenkin varovasti, ettei nyt lähtisi hirveesti nurmikoita ja muita. Ja toiseksi, jos tullaan vielä ensi viikolla vesisaitta, niin ei ole sitten koko pihamaat ihan liukkaan.
siellä. Sitten vähän enemmän työntövarassa pitkällä. Haukkaako se tuonne pihamaahan? Ja ne tarttuu kuuppaan kiinni, mutta ei sille nyt maha mitään. Tähän tilaa, että saa käännettyä korolla tässä. Siinä oli se kiintokivi.
aika hyvältä tää pihan kohta. Vähän vielä tosta. Tuolta koukattu on vähän. Enimpiä. Sitten lähdetään seuraavaksi tuonne pihatiehen kokeillaan työntää joku väylä. En tykkää, että silleen on pitkä aikaa pihatietä alueet, ettei autolla pääse mihinkään, jos joku hätää tulloo. Tai ambulanssin pitäisi päästä, mitä ei tietenkään toivo, mutta... Ikinä ei tii. Siinä on nyt pikkunen väylä, pitää vielä työntää uudestaan tänne samaan suuntaan, niin ei työnnetä tuonne pihalle päin turhaan. Tähän vaan auton levyinen väylä tähän. On sitä lunta kyllä täälläkin ollut. En tiedä menisikö miten vikkaa, jos sanoisin, että reilu 20 senttiä. Jos ei olisi tuuli työntänyt. Senhän näkis, kun kävis tuolla jossain metsäsiimeksessä ajamassa. Joo, mieps työntelen vähän aikaa tässä vielä, niin kahdellaan sitten. Joo, eiköhän tää oo tältä erää tehty, niin pääsee liikkumaankin. Ihan hyvä tuli väylän, se on tehty. Muuta ei tarvi tässä vaiheessa. Kahdellaan varmaan huomenna sitä kaivohommaa, mitä siellä on tapahtunut. Onko siellä tapahtunut yhtään mitään parannusta vai näinkö 450 euroa kuin Kankkulan kaivo. En tietysti toivo, että olisi mennyt. Se Kankkulan kaivo on vähän semmonen huono paikka. Linko saa vielä uottaa. Joo, nyt minä olen ihan tyytyväinen tähän tulokseen tällä hetkellä. Kahdellaan varmaan seuraavalla videolla sitä kaivohommaa. Joo. Nyt oikein hyvää torstain jatkoa kaikille ja kiitos videon katsomisesta ja viikon jatkoa. Ja kiitos mielenkiinnosta. Kahdellahan taas jossakin vaiheessa. Ei kun morjesta.